Kaikilla lapsilla ja nuorilla on joskus sellaisia päiviä, jolloin koulu ei ole kiva mennä tai se motivaatio koulunkäynti on ihan hukassa. Jos kuitenkin olet itse huolissasi tilanteesta tai sun vanhemmat ja opettajat on kiinnittäneet asiaan jotain huomiota, älä jää tämän asian kanssa yksin. Moi! Me ollaan Lapset Zipistä. Tervetuloa meille! Lapset Zipin tavoitteena on luoda nuorelle paremmat valmiudet tulevaisuuteen. Me tuetaan nuoren koulunkäyntiä ja autetaan muissa kouluun liittyvissä asioissa. Me etsitään yhdessä ratkaisuja ja tapoja arvosanojen parantamiseen, poissaolojen vähentämiseen ja yleisesti fiiliksen nostattamiseen. Meillä keskiössä on koko perhe, eli me tavataan myös vanhempia ja annetaan heille erilaisia työkaluja arjen haasteisiin. SIP-tukea tarjotaan oppilaille ja perheelle. Tuen sisältö suunnitellaan kunkin perheen kohdalla yksilöllisesti yhdessä perheen kanssa, jotta se palvelee juuri heitä parhaiten. Lapset Zip Jyväskylä ottaa siis koppia koko perheestä. Toimintaan osallistuminen on siis vapaaehtoista ja täysin maksutonta. Toiminta tukee lapsen ja perheen hyvinvointia ja koulunkäyntiä ihan koko peruskoulun ajan 9. luokan päättymiseen asti. Toiminnan keskiössä ovat myönteisen vuorovaikutuksen vahvistaminen, tuki vanhemmuuteen ja arjen kulmiin. Meille on tärkeää tukea nuoria ja perheitä hyvissä ajoin. Meille voit siis tulla jo silloin, kun ilmassa on ensimmäisiä merkkejä siitä esim. Että koulunkäynti ei kiinnosta tai vanhempien kanssa on mielessäsi turhan paljon riitoja. No mitäs me täällä sitten tehdään? Meillä pääset porukalla suunnittelemaan ja osallistumaan mukavaan tekemiseen. Me touhutaan monenlaisia juttuja, kuten katsotaan yhdessä leffoja, jutellaan koti- ja kouluasioista, käydään retkillä, tehdään oppimisesta ja elämästä kivaa, rennolla meiningillä. Keskeistä on se, että jokainen tulee kuulluksi ja nähdyksi omana itsenään. On totta, että joskus voi olla haastavaa olla teini-ikäisen vanhempi. On tärkeää kuitenkin muistaa, että usein nuoret kaipaavat yhteistä aikaa vanhempien ja perheen kanssa, vaikka he eivät aina sitä näytäkään tai viesti saattaa ollakin päinvastainen. Me halutaankin tukea koko perheen yhdessäoloa tarjoamalla monenlaista yhteistä tekemistä, esimerkiksi retkiä, teemapäiviä ja perheryhmiä. Lapset Zip Jyväskylän palvelun tuottaa Nuorten Ystävät ry. Järjestömme on työskennellyt jo yli 100 vuoden ajan lasten, nuorten ja perheiden parissa. SIP-palvelumme täällä Jyväskylässä pohjautuu Nuorten Ystävissä kehitettyyn perheiden varhaisen tuen toimintamalliin Vanhempien Akatemiaan. Toimintamme tarjoaa tukea ja apua lasten ja nuorten koulunkäynnin haasteisiin sekä vanhemmuuden ja koko perheen hyvinvoinnin vahvistamiseen. Löydät meidät Jyväskylästä, soita tai tule käymään. Otamme koppia lapsesta, nuoresta ja koko perheestä huomista varten.